kehun sellaista opettajaa kuin Aino Hurtig, joka oli, mä oon kotoisin Oulun läheltä Haukiputalta, ja hän oli semmoisessa Keiskan pienessä kyläkoulussa, opetti alaluokkia, eli ensimmäistä neljänteen, ja häntä tulin tänne kehumaan. Hän oli semmoinen komea, aina hienosti pukeutunut, lämmin, mutta isolla auktoriteetilla varustettu ja hyvällä itsetunnolla varustettu opettaja. Mä uskon, että hän on vaikuttanut erityisesti mun elämään aika paljonkin, koska hänellä oli tämmöinen systeemi, luultavasti hänellä ja eräällä toisella opettajalla, että joka perjantai siellä Keiskan koulussa oli näytelmäpäivä. Ja me käytettiin aina välitunnit, niin kuin joko pelattiin pesäpalloa tai sitten tehtiin näitä näytelmiä. Ne piti tietysti tavallaan kirjoittaa ja sitten ohjata ja valita roolit, ja me harjoiteltiin koko viikko, aina rakennettiin sitä esitystä, ja sitten perjantaisin se näyteltiin siellä luokassa, ja joskus saattoi olla vanhempiakin katsomassa. Muistan, kun äiti häpesi silmät päästään, kun mä tein semmoisen yhden naisen näytelmän kuin Suhina Lempi, ja siinä oli kaikkea laulua ja muuta, ja se oli aika huimaa. Äitiä vähän nolotti, mutta ihmiset nauroivat ihan tikahtuakseen.